Rollman on uusi suomalainen keksintö kuormaliinojen kelaamiseen. Kelaimista on 2 versiota, Rollman kuluttajille ja Rollman XL ammattiautoilijoille. Kelaimen käyttöönotto on helppoa. Levyosa ja runko-osa liitetään yhteen ja tämän jälkeen kelain kiinnitetään akkuporakoneeseen. Nyt kelain on valmis käytettäväksi. Akkuporakone laitetaan aluksi hitaalle nopeudelle. Kuormaliinan pää pujutetaan runko-osan hahloon ja kelaamisen voi aloittaa. Kuormaliinaa ohjataan kevyesti levyosaan painaen. Valmis kuormaliina irrotetaan liikkuvan levyosan avulla helposti kelaimesta. Rollman. Fiksu kelaa nopeammin.